Joo, tässä taas. Tässä oli mielenkiintoisia artikkeleita, mitä on kerrottu viime aikoina ja mistä on puhuttu. Yhdysvaltain huomio kiinnittyy nyt Kiinaan. Se näkee sen päävastustajanaan tässä tilanteessa. Ja myös Trumpin visitti Intiaan, jossa se tukee niin kuin Modia ja muita. No, ehkä teen videon sitä myöhemmin. Ja Intiakin pitää Kiinaa päävastustajanaan, joten no, ymmärrätte kai, mihin tämä menee. Ja tässähän on se Kiinan nopea vaurastuminen, mistä on puhuttu, miten on tätä tilannetta on muuttunut, uusi suurvalta on haastanut vanhojen tilanne, ja Mao on ilmoittanut kai tässä, että 2049 mennessä haluaa globaaliksi suurvallaksi, ja Yhdysvaltat pelkää asemansa puolesta, ja tässä vaiheessa sitä vastustetaan, ja sitten Trump on tällainen uuden ajan presidentti, joka vastustaa sinänsä. Eli tämä on niin kuin, muutos on näkynyt. Kiinalaisia opiskelijoita on ympäri maailmaa. Opiskelee ja sitten menee ja ottaa tietotaitoa ja muita vie takaisin Kiinaan. Jossain tapauksessa ihan suoraan varastetaan sitä ja rikotaan patentteja ja niin poispäin ja kaupparikoksia ja niin poispäin. Ja tähän alkoi sitten alkaa pikkuhiljaa mennä, koska Kiina on yksinkertaisesti noussut maailman suurin talous ja missä vaiheessa muuttuu maailman suurimmaksi, jos tässä vaiheessa otetaan sitä tilannetta. Mutta haasteitakin on sinänsä, rajanaapurit ja Yhdysvallat ei ole niin innostuneita, koska no, Kiinan valtio, kommunistinen puolue, johon on täydellinen diktatuuri, joka rakentaa suurin piirtein jostain hemmetin tieteiskirjallisuudesta tuttua dystopiaa. Joo, sillä on oikein isoveli valvoo ja kameravalvonta ja kansalaisten pisteytysjärjestelmä uskollisuuden perusteella. Joo, eli selvää, niin kuin, tämä olisi niin kuin suurin piirtein kaikkien kirjallisuuden paha tyyppi, jos tässä tämä paha hallintomalli justiinsa suoraan. Joo. Eli tämä tilanne on siinä, kun alettu pikkuhiljaa lännessäkin tajuamaan sinänsä. Ja tässä nyt viime aikoina niin kuin huomattu, että Yhdysvallat on sitä vastaan ja sinänsä mäkin olen antanut pisteitä Trumpille ainakin siitä, että se seisoo jossain tapauksessa Kiinaa vastaan. Ja olen varoittanut, että Kiinahan on hemmetin vaarallinen tässäkin tilanteessa. Että se oikeasti haurastuttaa sitä perusoikeuksia, mitä pitäisi. Länsimaat on yrittänyt vuosikymmenen ja vuosisatojen aikana yritetty pikkuhiljaa laittaa ihmiskunnalle. Joo, ja tämä on aika vaarallinen tilanne. Tässä on tietysti tästä artikkeleissa, mitä on puhuttu siinä, että miten Yhdysvallat vastustaa sinä, että ja se on sen tehtävänä ja muuta. No, Trumpille on annettu kritiikkiä ja muita vastaavaa. Mä vähän tietyllä tavalla jään ihmettelemään osaa siinä. Tämä Orangeman bad retoriikka on joissain tapauksissa mennyt niin pahaksi, että se on hukuttanut kaiken muun alle. Mulle se herätys tuli siinä, kun Suomessakin osa kritisoi Trumpia pitää niinku Stalinista tai Hitleristä seuraavana sitä. Niin silloin se, niinku se kupla oikeasti rikkoutui. Näillä ihmisillä tuntuu puuttuvan tietynlainen, tai ne haluaa tiedostaa tiettyjä tasoja. Jos Trump on Hitler, mitä on sitten Kiinan presidentti Xi Jinping, joka hyväksyy keskitysleirit, anteeksi, uudelleenkoulutusleirit, toisinajattelijoiden sisäelinten myynnin, valtavat uskonnolliset vainot ja tällaisen valvontayhteiskunnan rakentamisen. Millä tasolla se henkilö on sitten? Ja se, että kaikki antaa sen Yhdysvallat tapelkoon se ja eikä osallistu millään tavalla siihen. Eurooppalaisista yleensäkin tässä. Ruotsista mä muutama hyvä sanonut välillä, että se ainakin, niin kuin tämä sen kirjailijan tapaus, joka Kiinassa pidätettiin ja pakotettiin antamaan valheellinen tunnustus ja pistettiin vankeuteen. Ruotsi nyt ainakin vähän vastustaa. Kiina rankaisee sitä taloudellisesti, ettei kauppaneuvotteluja tule. Joo, eipä näy Suomen paljon tähän asiaan puuttuvan. No, Niinistöhän kävi Kiinassa, puhuu ihmisoikeuksista, mutta ei puhunut kovin kovaa, koska edelliset kauppaneuvottelut ja turistit tulee. Tosin nyt on korona vähän vaikeuttaa tätä tilannetta. Joo. Eli kaikki niin kuin tuntuu länsimaissakin haluavat, niin, tai ainakin Euroopassa, että ohitelko Yhdysvallat sen, että me ei puututa. Niin, Eurooppa ei saisi Venäjää aisoihin taloudellisesti. Sen Venäjän talouden koko ei kuin Italian kokoinen. En mä tiedä, onko se, ei se nyt yhtä velkainen ole, mutta kaikki ymmärtää vihjeen sinänsä. Ja nyt Turkkikin uhkaa ja Eurooppaa, että pakolaiset päästetään, jos Eurooppa ei pistä Venäjää kuriin, eikä ole oikein innostunut eurooppalaiset siitäkään. Tai eurooppalaiset päättäjät, mutta ei mukaan pitäisi eurooppalaisia päättäjiä syyttää, koska mehän ne ollaan valittu, kansalaiset valittu. Ja eihän niitä kiinnosta paskaakaan, kansalaisiakaan, mitä Kiinassa, mitkä ihmisoikeusrikkomukset ja muut tapahtuu.
koska ihmisillä on tärkeämpää vaan vuodattaa niin netissä ja muita vastaava, niin katso minuakin, niin kuin näkemyksiä, mitä siinä on, ja jossain tapauksessa vähän vähemmän tärkeästä. Tai miten paha Trumpi tai meidän päättäjät on jossain vaiheessa. Joo, eurooppalaiset on menettänyt, tai no ei kaikki ole, mutta osa ihmistä on menettänyt kyky tunnistaa, minkälainen on oikeasti tyrannimainen ja vaarallinen hallinto. Ja sitten ei vastusta niitä, koska se voisi mennä taloudellisesti meille huonosti. Koska me olemme itse tehneet siitä Kiinasta itsemme riippuvaisia. Joo. Ehkä jos jotain hyvää haluat nähdä tästä hemmetin koronaviruksesta, niin ehkä se pakottaa meidän miettimään meidän riippuvuutta Kiinaa. Vähintään valitettavasti vain sillä tavalla, että kun se pistää Kiinan talouden ehkä pahimmillaan polvilleen, niin että siellä miljoonia ihmisiä syöksyy takaisin köyhyyteen ja muita, ehkä se hallinto oikeasti kaatuisi siinä vaiheessa. Ja jos ei muuta, niin ehkä eurooppalaiset saisi muistutuksen, että ehkä meidän kannattaisi laittaa tuotantoketjua tähän tilanteeseen. Ai niin, ja ilmastonmuutoksen torjunnasta. Koronavirus tiputti Kiinan päästöjä 25%. Että siinä on vähän ilmastonmuutoksen torjuntaa. Ja mitä oikeasti tapahtuu, jos ilmastonmuutosta lähdetään torjumaan niillä tavalla, joita te haluatte? Joo, koronavirus antaa pienen ensimmäisen siitä tilanteesta. Ei olekaan enää niin nätti kuva. Joo. Mutta tiivistetysti. Kaikki odottaa, että Kiina jollain tavalla pysyisi aisoissa. Ei, se on totalitaarinen diktatuuri, joka pyrkii laajentumaan. Yhdysvallat ainakin jollain tavalla Trumpin johdolla yrittää vastustaa sitä. No, sitä voi olla monta mielikuvaa, että mitä tämä johto ainakin pitäisi tehdä asiaa. Mutta Euroopassa ei tapahdu mitään. Me ei saada edes Venäjällä olevaa diktatuuria aisoihin, koska olemme tehneet itsestämme riippuvaisen siitä. Puhumattakaan Turkissa olevaa diktatuuria, joka rikkoo myös kansan ihmisoikeuksia ja kiristää meitä pakolaispolitiikalla. Joo. Ja sitten pitäisi olettaa, että eurooppalaiset muka tekisi jotain. Ehkä meidän kannattaisi vähän herätä ja katsoa, mitä ympärillä on, ja miettiä, että mitä arvoja ja periaatteita meidän pitäisi puolustaa. Tunnutaan olevan niin tärkeää, että me puolustetaan niitä, mutta ei sellaisia vastaan, jotka olisivat todella vaarallisia. Tässä kaikki. Jatkuu.